Nyt ollaan menossa Finmetko messuille tänne Jämsän koskelle. Tässä olisi vähän tarkoitus etsiä, että löytyykö täältä sähköisiä työkoneita ja autoja ja rekkoja täältä. Ainakin sen verran mä tiedän, että täällä pitäisi olla Scanian sähköinen tukkirekka, mutta katsotaan löydetäänkö me, koska tää on tosi hajallaan nämä kaikki kohteet täällä ympäri metsää, niin kuin nytkin näkyy, niin tässä pitää kävellä tällä metsätaipaleen läpi. Mennään katsomaan mitä löytyy. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Sähköt kotiin fossiilisilla. Ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. No niin, nyt ollaan Scanian osastolla ja täällä on ensimmäinen sähköinen tukkirekka, mutta onko tää nyt ihan oikea tukkirekka? On, tämä ihan oikea tukkirekka joo. Et uskaltaako tuolla oikeasti lähteä metsään? Kyllä. Uskaltaa. Se on ihan metsähommiin menossa oikeisiin töihin. Joo. Tässä messujen jälkeen, nyt se kiertää messuja täällä, kun tää on ensimmäinen. Se kiertää nyt messuja koko kesän ja syksyyn ja sitten se lähtee Ruotsiin myyty. Niin tuolla on tuon ruotsalaisen metsäyhtiön logot tuolla ylhäällä. SCAlle menee. Niiden hommiin se lähtee jo. Onko siellä Ruotsissa muita sähkötukkirekkoja jo? Testimielessä on kyllä ajettu jo parisen vuotta. Voi olla jopa pidempääkin, mä en ihan tarkkaan muista, mutta Uumajan seudulla on ajettu jo pidemmän aikaa. Joo. Lyhyttä matkaa. Se on joku parisenkymmentä kilometriä, mitä sillä ajetaan. Joo. Edestakaisin ja on toiminut kyllä ihan hienosti. Minkälainen toimintasäde tällä sitten on? Riippuu tietysti paljon liikenteestä ja seurusta, mutta puhutaan, kun tämä auto lähtee nyt 64-tonnisena töihin, niin lasketaan se 250 kilometriä. Ja se on sitten niin kuin vähän vaihtelevaa metsäautotietä ja kyllä, isompaa ja pienempää tietä. Ja tietysti tyhjänä se tällä, mitä katsottiin, niin melkein 400kin pääsee tyhjänä, niin kaikki siitä välistä, jos toiseen suuntaan tyhjänä, niin mielenkiintoista nähdä vaan mitä totuus sitten ja todellisesti menee. No minkälaiset akut tässä sitten on? Paljonko sieltä löytyy? Siinä on 624 kilowattiset akut. Ja ne on tässä akseleiden välissä? Ne on tässä sivussa ja alla että ihan niin täynnä akkuja tavallaan kyllä. Joo. Ja paljon tässä on tehoa moottorissa? 450 kilowattia. Joo. Ja onko se nyt sitten yhdellä akselilla vai kahdella? Tää on telivetoinen, että se vetää kahdella akselilla. Joo. Ja napaperäinen, että ihan niinku oikeisiin pahoihin paikkoihinkin tarkoitettu. Onko yleensä tukkirekoissa myös etuvetoa? Siis niin kun... Ei täällä. Joo. Ei Suomessa, jollakin kyllä on niitä, mutta ei niinku, se ei ole mitään tavallista. Joo. Hyvin harvinaista. Mites toi nosturipuoli sitten tuolla, niin mistä se hydrauliikka sitten saadaan, kun ei ole enää polttomoottoria pyörittämässä pumppua? No, tässä on kyllä ihan normi ulosotto. Onhan se kaikki on erilaista, mutta jos ajatellaan se, niin kuin miten puuauto on dieselauto on tehty, niin tämä on periaatteessa ihan samalla tavalla ulosoton kanssa, että se on vaihtoehto ulosotto, mutta tähän pyöritetään kuitenkin sähköllä. Tämä maavara näyttää tosi pieneltä, niin onko tässä säätövaraa? No, tämä on ilmajousilla, niin kyllä säätövaraa on. Joo, tämä on nyt matalimmassa asennossa. Joo, tämä on nyt matalalla, se on aika matalalla säädetty. No paljon tässä on kokonaismassat sitten? Puhutaan 74 tonnista. 72-74 on, että se justiin kaikki muuttuu koko ajan, mutta 74 tonnia voidaan tehdä. Tämä menee kokonaismassalle 64 tonnia, kun se menee Ruotsiin töihin. Onko Ruotsissa joku pienempi raja kuin Suomessa? On joo, niillä on maksimi 74 tonnia ja se on tietyllä tieluokituksella, niin on tieluokitukset Ruotsissa, mitä meillä ei täällä ole. Että siinä on ne mä en muista miten ne menee
luokituksen, mutta onko se nyt Class 1 vai mikä se on, niin siinä saa ajaa se tiettyjä reittejä 74 tonnisena, mutta se ei ole. Onko Suomessa vastaavia? Ei. Joo. Ei. Eli Suomessa ajaa 74. Se 76 meillä. 76, joo. Ja se periaatteessa voihan olla jotakin tietä, mitä on rajoitettu, mutta ei sinne normaalisti ei ole mitään. Joo. Sillat voi rajoittaa enemmän. Joo. No miten niin tyypillisesti tällaiselle tukkirekalle, niin riittääkö se 2,5 kilometriä? Siinä pitää vähän tietysti löytää se sopiva reitti vielä tässä vaiheessa. Totta kai meillä kun Pohjanmaalla niin ajetaan kyllä vähän aika pitkiä välejäkin, niin siinähän se ei niin kuin sillä lailla riitä, mutta vielä tässä vaiheessa pitää tietysti vähän katsoa ja suunnitella, että se pitää olla vähän lykkäisempää reittiin, että tehtaalla johdon päähän ja sitten taas hakee uusi kuorma ja takaisin tehtaalle lataukseen ja näin, jos on vähän lyhyempää, niin toimisi varmasti hienosti. Joo. Miten sitten ne lataukset tyypillisesti sit hoidetaan? Että onko siellä tehtaalla laturi vai missä sitten käydään lataamassa? Se on niin oikeastaan melkein sanotaan, että se ainut tapa tehdä sitä tällä hetkellä. Kyllä siellä pitää saada ladattua, muuten menee se aika siihen lataamiseen, jos pitää pysähtyä erikseen lataamaan. Joo. Kauan tämmöisen kuorman kasaamiseen ja purkamiseen menee? No siinä ei mene kauan, että tehtaalla kun ne purkaa, niin ottaa sidonnat irti ja tulee niin iso kone. Iso kone se nostaa sen kokonaan, kyllä. Se ei ole monta minuuttia. Ei. Joo. Siinä ei voi käyttää latausta sit ei sillä lailla. Pitää se nyt jotenkin sillä lailla järjestää, mutta vaatiihan se sitä ylimääräistä aikaa. Kyllä. Onko kulutuksesta tietoa? Voisin tietysti laskea nyt noista arvoista, mutta... Niin. Minäkään en ole sitä laskenut, mutta justiin ne, mitähän siitä tulee sitten, jos... 540. Se on, niin. Ja 250. Niin. Se on 624, jos se keskimäärin sitten se 250-300, niin siitä voi sen laskea. Niin. Se on monta sataa kilowattituntia. Kyllä. Ja siihen kuitenkin tässä on nyt se, melkein voisi sanoa, että se paras tässä autossa nyt on, että se ottaa oikeasti kunnolla virtaa vastaan, että se ei se kuin pari tuntia, niin se on täynnä, jos on... Eli paljon se latausnopeus on? Se on se 360. Mutta tässä on vielä CCS-liitin, ettei ole vielä sitä MCS. Joo. Ja alumiinivanteet, että ilmeisesti on painoa koetettu säästää täällä. Joo, ei. Siinä on, rahoja ei ole säästetty. Painoa säästää tietysti vähän alumiinivanteetkin, mutta ei se nyt hirveän paljon ole, mutta ei tääkään ollut, kun nyt mä en tarkkaan muista, mutta 19 200-300, kun se oli nosturin kanssa. Oma paino. Joo. Tälle Kyllä, tällä joo. Niin kuin se tässä on. Se on se suurin piirtein 3000 kiloa painavampi kuin diesel. 3000 kiloa, joo. Mites perävaunu sitten? Se on ihan sama kuin... Joo, siinä ei ole mitään eroa. Se on ihan normiperävaunu. Koska tulee ensimmäiset Suomeen? Onko myyty jo? Ei, tällaisia ei ole vielä. Keskusteluja käydään kyllä jos vähän joka puolella, että mielenkiintoista nähdä, kuka saa sen ensimmäisen. Joo. Eilenkin tuli kyllä tuossa illalla aloituksia, että katsotaan. Joo. Olisi kyllä ihan kiva. Okei. Kiva saada myydä se ensimmäinen. Niin, kyllä. Mites tämä nosturipuoli täällä, niin onko nämä niinku, tietysti niinku tavallaan vakiotuotteita eri valmistajilta, näitäkin sitten saa näitä? Joo, näitähän on monta eri valmistajaa nostureillakin. Se on ihan norminosturi sitten. Joo. Ja tämän pystyy sitten irrottaa myöskin tuolta aika helposti. Joo, kyllä pystyy. Joo. Pitää vähän katsoa, kun Ruotsissa ne käyttää paljon kiinteitä nostureita kanssa, mutta tämä on irrotettava. Joo. Suomessa ne on oikeastaan melkein kaikki irrotettavia. Hei, sitten vielä tärkeä kysymys. Paljon hintaa on? En tiedä. Et tiedä vielä? En vielä tiedä. Koska hinnat julkaistaan vai? Kyllä tässä pitäisi ihan pikapuolin olla tiedossa, kun nämä nyt on vähän erikoisrakennelmia vielä. Joo. Mutta ne tulee ihan tuotantoon, niin mä veikkaan tässä, en sano sen enempää, mutta pian tulee kyllä hinnatkin. No, myydäänkö näitä tyypillisesti rahoituksella vai leasingillä vai ihan käteisellä? Yleisesti niin kyllä jonkunnäköinen rahoitus käytetään, sanotaanko 99%, että joko osamaksu tai leasingillä. Ja nämä sitten menee kyllä tässä vaiheessa vielä, niin menee ihan täysleasingillä. Huoltokorjaukset ja kaikki kuuluu siihen. Miten sitten takuupuoli? Kuinka pitkä takuu on? No näissä nyt tulee
akuille tulee oma takuu. Normiautossahan se on vuoden takuu, mutta sitten taas sähköautoissa akuille tulee oma takuu, mikä määräytyy sitten käytön mukaan. Onko se niinku kilometri vai käytön rankkuuden mukaan? Vai miten se Sekä että. Okei. Pitäisi varmaan sanoa sekä että, koska se on se lasketaan se akulle se elinkaari. Joo. Niin se tulee siitä, että se on justiin niin kuin sähkön käytöstä. Niin. Kuinka paljon sähköä menee sisälle ja ulos. Okei, niin kuin kilowattitunneista sitten lasketaan. Mikä se on sitten? Onko se jo... Se vaihtelee niin paljon, että se on nyt näissä uusissa akuissa on tullut paljon pidempi käyttöikä. Että nyt kyllä puhutaanko me sykleistä akulle Sykleistä, joo. Että mutta siellä sanotaan, että kaikki, jos ajaa oikein paljon, niin se voi olla 3-4 vuotta, mutta ihan niin kuin normikäyttö, niin helposti 8 vuotta. Joo. No niin, nyt ollaan Parkerin osastolla ja täällä on ainakin yksi sähköauto löytynyt, tällainen, onko tämä rallycross-auto? Tämä on rallycross-auto, joo. Niklas Grönholm ajaa tällä rallycross-sarjaa. Onko tässä millaiset speksit? No speksit on sillä, että ne kauhean hitaasti haluaa kertoa niitä asioita, mutta 0-101,8 sekuntia ja 500 kilowattia on teho. Ja kaikilla kilpailun osastuvilla sähköautoilla on sama tekniikka käytössä, eli siellä on samat sähkömoottorit, samat inverterit, sama akusto on kaikissa autoissa, ketkä osallistuu siihen sarjaan. Onko tällä pärjätty? Niklas taitaa tällä hetkellä olla sarjassa 4. Okei. Euroopassa on kilpailuita, nyt Portugalissa taitaa olla seuraava kilpailu ja sitten ne lähtee Kiinaan. No onko Parkerilla jotain sähkökomponentteja? On, me sähköistetään nykypäivänä noita kuorma-autoja sillä lailla, että kun meillä päälirakentajat rakentaa erilaisia sovelluksia kuorma-autoalustojen päälle, täyssähköisten alustojen päälle, Joo. niin niissä kuorma-autoissa ei välttämättä enää paikkaa perinteiselle hydraulipumpulle. Volvo on ainoa, joka tarjoaa tehtaalta suoraan paikan hydraulipumpulle. Mutta sitten on muut valmistajat, niin siellä tarvitaan sitten jonkinnäköinen sähkömoottoriratkaisu, että me saadaan se hydraulipumppu pyörimään niissä täyssähkökoneissa. Eli ne kuorma-autovalmistajat tarjoaa vaan semmoisen sähköisen päällirakentajan liittymän, missä on korkea jännite, liitäntä, plussa ja miinus ja sitten diagnostiikkapistoke, mistä saadaan auton tietoja sitten sinne päällirakentajalle. Joo. Tuossa näkyy tuommoinen valmis paketti, missä meillä on asiakkaalle tehty suunniteltu valmis paketti. Joo. Asiakas liittää plussa ja miinuksen kuorma-auton korkeajännitejärjestelmään, diagnostiikkapistokkeen, mistä saadaan akkujen varaustasot, akkujen lämpötilat ynnä muut ja rajoitukset, kuinka paljon se auto haluaa rajoittaa sitä voiman ulosottoa. Sen jälkeen meillä on siinä inverteri, jolla ohjataan sähkömoottoria. Sähkömoottorin perässä on hydraulipumppu. Tässä tapauksessa on 60-kuutioinen pentaaksis mäntäpumppu. Ja me voidaan ohjata tätä sitten meidän kontrollerilla asiakkaan tarpeiden mukaan niin, että se antaa sieltä vakiohydraulituoton, vakiopaineisena tai sitten kuorman tuntevana. Okei. Eli saadaan ihan samanlainen pyörivä ulosotto sinne niin kuin perinteisessä kuorma-autossa on dieselmoottorissa tai vaihteiston yhteydessä. Sähkökomponentit pitää tietysti jäähdyttää, niin selkeä meillä on tuossa paketissa niin jäähdytyspiiri, eli tässä tapauksessa me jäähdytetään ensiksi tuo inverteri. Sieltä lämmin vesiglykoli tulee tähän hydraulimoottoriin, joka on tässä, ja sieltä se tulee ulos. Ja se kytkeytyy sitten auton omaan jäähdytysjärjestelmään, tai sitten se kytketään erilliseen jäähdytyspuhaltimeen, jossa meillä on jäähdytyskenno, puhallin, nestesäiliö ja sitten täällä on alhaalla niin vesipumppu, jolla saadaan se vesi kiertämään siellä järjestelmässä. Mutta teidän asiakkaat, tai siis ne, jotka ostaa auton, niin ne saa tämän kaiken valmiina, niiden ei tarvitse näistä murehtia. Että ne meidän asiakkaat on päällirakentajat, jotka rakentaa niiden kuorma-autojen päälle betoniautoja tai roska-autoja ynnä muuta. Niin me toimitetaan heille tämmöisiä valmiita paketteja. Se on helppo asiakkaalle, koska se on periaatteessa yhdellä artikkelinumerolla saadaan semmoinen paketti, joka antaa sitä hydraulitehoja ulos. Joo. Ja toi nyt sitten riittää kaikkea semmoisia, mitä nyt yleensä sanoit. Tämä paketti on 47 kilowattia, nimellisesti haltumat voidaan ottaa tästä 60 kilowattia hetkellisesti ulos. Eli se riittää sitten? Se riittää noin 80% erilaisista päällirakennussovelluksista. Riittääkö se tukkirekkaa? Riittää siihen kuormaimeen kyllä. Joo. Tämän etuna on se, että tämä on hyvin kompakti paketti, malli Mersu. Eli tämä tulee sen kuormatilan ja sitten auton ajoakkujen väliin siihen ulkopuolelle, siihen ajoneuvon ulkopuolelle. Ja Scanian mallista löytyy sitten versio, joka on siinä kuljettajan puoleen sen eturenkaan takana. Joo.
No niin, nyt ollaan täällä Mersun osastolla Mercedeksin osastolla ja täällä on nyt tietenkin e-Sprinter on myös paikalla täällä. Ja miten tää on nyt sitten otettu vastaan tää uusi sähköinen Sprinteri isolla akulla? No kyllä uusi e-Sprinter on saanut todella mukavan vastaanoton, että nyt se on niin kuin aidosti voidaan sanoa, että se on niin kuin vaihtoehto polttomoottorikäyttöiselle autolle. Näillä spekseillä ja tällä kantamalla, mitä tässä autossa on ja kantavuuksilla, niin on kyllä niin kuin erittäin tykätty vaihtoehto. Ja saako tätä nyt myös pakettiautona, siis B-kortillisena? Kyllä. Eli tämä kyseinen auto on 4,25 tonninen C-kortillinen isoimmalla akkupaketilla. Mutta sitten keskikokoisella akkupaketilla, mikä on sitten 81 kilowatin akku, niin sitä saadaan sitten B-kortilla ja siinä riittää sitten taas kantavuudet. Jää kantavuuttakin, että siinä autossa on joku aito idea. No nyt te olette täällä ajellut, niin paljon tämä todellinen toimintamatka tällä isolla akulla on? No se mitä tässä nyt on esittelykäytössä näillä ajeltu, niin tehdas lupaa tälle isoakkuselle sen 440 kilometriä, niin totuus on ollut niin kuin esittelyautokäytössä ollaan päästy yli sen, mutta sitten joissain tapauksissa on menty alle. Niin. Että tietysti se, että mitä enemmän sille kaasu antaa, niin sitä enemmän sitä sähköä syö. On hyvin todenmukainen luku. Toki ei olla päästy talvitestiä vielä ajamaan, mutta... Joo, mutta tässä ei ole kuitenkaan mitään polttoainelämmitintä, että on niinku ihan sähköllä lämmitetään myös kabiini. Kyllä, sähköllä lämpee myös kabiini. Joo. Ensiarvoisen tärkeitä varusteita tämmöisen sähköauton varustelussa niin on niin kuin istuinlämmitinten käyttö, tuulilasin lämmitin, ratin lämmitin. Joo. Ne on kaikki semmosia, niin kuin, mitkä sitten taas auttaa sen rangen kanssa, koska sitä hyttiä ei välttämättä tarvi 25 asteen pakkasella pitää plus 25 asteessa. Miten sitten hinnat menee verrattuna dieseliin? Hinnat on itse asiassa hyvin lähellä toisiaan, että nämä lähtee nyt hiukan päälle 60 000 täyssähkön. Sitten kun ajatellaan polttomoottoria, niin me ollaan hyvin samoissa hinnoissa. Okay. Tietysti täytyy muistaa myös se, että täyssähköauto on autoveroton auto, jolloin sitten taas alvi nollassa me ollaan vielä lähempänä toisiamme, koska dieseleissä on luonnollisesti autovero, mistä sitä alvia ei saa vähentää. Mites nyt sitten, monta te olette myynyt näitä? Useita. En uskalla sanoa vielä, että onko kymmeniä, mutta siis useita niitä on mennyt. Joo. Et kyllä siis huomaa, että nyt ollaan hyvin niin kuin siinä pisteessä tämän auton kanssa, että kun range alkaa olla oikeasti niin kuin hyvä, niin kyllä se niin kuin on enemmän ja enemmän vaihtoehto useammalle yrittäjälle koko ajan. Kyllä. Autoja on koeajettavissa ja niitä kannattaa tulla koeajamaan. Et se kertoo siitä autosta itsestään paljon lisää. Et äärettömän miellyttävä ajettava, tehokas moottori, painopiste todella alhainen, auto ei keinu, ei heilu. Et on kyllä todella koeajonarvoinen ja ostonarvoinen laite. Ja missä pääsee koeajamaan? Jokaisessa vehon pisteessä. Autoja ei ole vielä joka pisteessä, mutta me hommaamme sen auton sitten paikan päälle, kun sitä tarvitaan. Okay. No niin, nyt täällä ollaan tällaisen Korskean näköisen sähköauton luona, niin mikäs auto tää oikein on? Vähän tällainen tuntemattomampi merkki. Joo, merkki on suhteellisen tuore, KGM. Tämä tunnettiin aikaisemmin nimellä SsangYong. Joo. Uusien omistajajärjestelyjen myötä merkki muuttui KGM:ksi. Ja Suomessa tänä päivänä puhutaan KGM:stä, niin puhutaan pelkästään sähköautoista. Okei. Okay. Kaikki mallit on sähköautoja. No mitäs tässä on speksit sitten? Speksit, eli pituutta löytyy 4,7 metriä. Ja puhutaan tämmöistä D-segmentin SUVista. Etuvetoinen versio, voimaa löytyy koneesta 207 hevosvoimaa. Riittävät tilat isollekin perheelle, tavaratilaa löytyy yli 700 litraa. Ja saako tähän nyt sitten köytettyä jotain kuormaa tähän konepeltiin, kun tässä on tällaiset kiinnikkeet? En suosittele. Että kyllä lähinnä on esteettisiä rekvisiittoja nämä koristeet tässä, että saadaan vähän rouheamman näköistä luukkia tähän näin. Niin oliko tämä 5 vai 7 paikkainen? Tämä on 5 paikkaa. 7 paikasta meillä ei olekaan tällä hetkellä, että 5 paikkainen löytyy pelkästään. Joo. Ja 2 eri varustetasoa. Tämä Sapphire on tämä meidän myyntimalli niin sanotusti. Eli tästä löytyy käytännössä kaikki tarvittavat varusteet, mitä tarvitaan. Range tämmöisellä autolla on noin 460 kilometriä VLTP-arvojen mukaan. Joo. Ja 73 kilowattituntia, kun oli akkua. Kyllä. Se on mukavasti. Ja mitäs hinnat? Mistä hinnat lähtee? Hinnat lähtee, toi Quartz-versio, mikä meillä on perusvarustetaso, se aukeaa itse asiassa. Siitä.
Ja se on 41 390 myös uuden ALV 25 puolen mukaan. Ja tämä kyseinen auto, mikä tässä on, niin on 43 990 uuden alvin mukaan, mikä nyt astuu huomenna voimaan. Tuleeko tästä nelivetoa? Ei, valitettavasti nelivetoa meillä ei ole saatavana tästä mallista. Joo. Ainakaan vielä, että katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta tässä kohtaa mennään kaksivetoisen järjestelmällä. Mitäs latausnopeus, siis latausteho maksimissaan? Lataustehoa löytyy 150 kilowattituntia maksimissaan ja käytännössä tonne itse olen päässyt 120-135 luokkaa. Joo. Eikä se kyllä ihan mukavasti lataa. Ja onko tässä monivaihe lataus? Joo, kyllä löytyy. Joo, kolmivaihe, Joo. 11 kilowattia. Joo, kyllä. Ja käytännössä tuohon se V2L-järjestelmä kanssa saatavana. Eikä Viron ulosottoa siitä. Tästä portista vai onko tuo pistorasi? Se on tuosta portista, joo, eikä siinä ole ulkona. Siinä tulee adapteri Joo, mukana? siihen tulee adapteri siihen. Joo. Paljon siinä on maksimiteho? 3,5. Sanoo asiantuntija taustalla. No niin. Tuleeko vielä jotain mieleen, mitä mä en ole nyt kysyä? Tulee. Sä et ole muistanut takuuta ollenkaan kysyä. Kyllä, joo. Eli 7 vuoden takuu, 150 000 kilometriä, mutta sitten mikä parasta, niin meillä on akkutakuu on sitten 1 000 000 kilometriä. 1 000 000 kilometrin, jes, nyt se löytyy. Joo, kun Joku enempää antaa 1 000 000 niin. kilometrin akkutakuu, jes. Odotellaan sitä ensimmäistä kuskia, joka sen täyttää. Onko siinä kuitenkin aikaraja? On se 10 vuotta. Eli se olisi niinku aika paljon, 100 000 vuodessa. Kyllä siihen saa ajaa ihan riittävästi. Niin. Mutta sit toisaalta se nyt kertoo uskosta meidän oman tuotteeseen, mikä se on. Joo. Tekniikka toimii kyllä. Mutta on erittäin hyvän ja positiivinen vastaanoton saanut median ja asiakkaiden suunnasta. Kun se käy ajamassa, niin kyllä vakuuttuu tuotteesta aika hyvin. Joo. No niin, nyt ollaan täällä Verhoomo Sorsan, onko tää Verhoomo Sorsa? Verhoomo Sorsa, kyllä. Joo, Verhoomo Sorsan osastolla ja täällä on nyt tällainen maksuksen pieni, miksikäs tätä nyt sanotaan? No, tää on huoltokori, ollaan tehty tähän maksuksen e-deliverin päälle. Siellä on ollut pelkkä alusta niin kuin maksukselta. Joo. Siinähän on se hyvä, että kun on käsityöllä tehty, niin saadut tuonne alas toi lattia, eli näille pyöräkoteloiden alapuolelle. Tää takapäin näkee ehkä paremmin sen pyöränkotelot, niin näkyy sieltä. Että Okei, niin saadaan kaikki tilahyöty. Joo, mutta tää on niinku huoltokori ideana, että siellä on tuonne hylly, missä voidaan sitten tuolta sivuluukusta ottaa tarvittavasta tavaraa. Tää on vähän tämmöinen uusi visioitu, mikä olisi sitten huoltotoimintaa. Ja kun tässä on matala lattia, niin periaatteessa tähän voitaisiin vaikka laittaa semmoiset kiskot ja ajaa vaikka ruohonleikkuri sisälle tai tälleen. Että joku ramppi tai tämmöinen, niin hoituisi sille sitten. No mä kävinkin siellä teillä tuossa viime talven kuvaamassa, kun siellä oli tää Kia EV9 ruumisautoksi muuttuna, niin siellä näkyy myös yksi ID-bussi siellä pihalla. Teillä on siis jonkun verran jo tullut sähköautojakin. Joo, sähköautoja, niitä on tehty jonkun verran. Nyt on oikein mielenkiintoinen yksikin projekti käynnissä tällä hetkellä, mistä ei nyt sen tarkemmin voi vielä kertoa, mutta on ja sähkö tietenkin vaatii vähän erilaista huomiota siinä, että varsinkin tavaratilan lattian osalta, että sinne ei voi oikeastaan laittaa ollenkaan mitään. Kiinnityksen osalta muuten vähän pitää miettiä uudestaan ja sitten ennenkin, jos halutaan lämmitintä tai muuta, niin se pitää miettiä, että laitetaanko sitten erillinen polttoainesäiliö sille, millä hoidetaan sitten takatilan lämmitys, varsinkin tämmöisissä, missä on miehistön kuljetusta tai jotain takatilan osalta. Niin. Joo. No minkä verran teille on tullut nyt sähköautoja? No niitä tulee, nyt en osaa sanoa, mutta kyllä niitä aina siellä jonkunen kuuluu sinne, mutta meillä on niin laaja repertuaari, että me tehdään kaikki, että saattaa olla henkilöautojen ihan pakumuutoksia ja ne saattaa olla sähköautoja, eli näitä tulee jonkun verran, että prosenttia en osaa sanoa, mutta ei kyllä ihan vielä 10% kokonaisuudessa. Kyllä kuitenkin tämmöiset tavara-autot on pääasiallisesti vielä diesel. Joo. Onko teille tullut tätä uutta e-sprinteriä vielä? On me jotain tehty sprinteriä, on e-sprinteriä tehty ja e-transittiin. Kyllä niitä aina yksittäisiä tulee jo. Joilta osiltahan se varustelu on ihan samanlainen kuin muutenkin. Ihan mielenkiintoinen ja se pitää myös olla kouluttautunut ja olla niin kuin valveilla, mitä se niin kuin tulevaisuudessa on mahdollisuuksia ja miten se haastaa meitä vähän. Ja nyt kun tulee uusia malleja, niin se jossain on jo se sähkön ulosotto sieltä
akustosta on tulossa ainakin ja joissain varmaan on tullutkin, nyt en muista ulkoilta, mutta kuitenkin niin sitten mitä mahdollisuuksia se tuo niin sitten varustelun osalta. Niin Mutta ei ole vielä tullut teille sellaista autoa, missä olisi käytetty sen auton omaa akkua? Nyt ei ole vielä. Ei ole vielä semmoista tullut tässä nyt. Mutta on muutamia ideoita, kun tulee, niin katsotaan, mitä siellä on mahdollisuuksia. Joo. Ja onhan siellä mahdollisuuksia, koska siellä on niin paljon sähköä Kyllä. tarjolla. Joo. Se on tulevaisuuden homma. Ja kyllä siinä pitää olla tietenkin tavara-autojen mukana vähän hitaammin tulee, mutta voidaan olla selkeä. Kyllä. Haastaa meitä kyllä Joo. miettiä, kuinka me ollaan mukana siinä, että pitää kouluttautua koko ajan. Joo. Olla ajan hermolla niin sanotusti. Ja uusia mahdollisuuksia myös. Mahdollisuuksia varmasti tulee, koska sitä ei välttämättä ajatella, mitä mahdollisuuksia tuo. Joo. Katsotaan, mitä tulevan pitää. Joo. No niin, nyt ollaan täällä Toyotan osastolla ja täällä on nyt tällainen myöskin sähköauto ProAce EV. Voisitko sä vähän kertoa, että speksejä ja... Tämä on tosiaan meidän vasta uusiutunut ProAce-malli, eli keulan muotoilu paljastaa heti, että on uudistuneesta tuotteesta kyse. Suurimmat muutokset on tapahtunut, mitä sillä kuskille käteen osuu, niin heti tuolla matkustamon puolella, että meillä on 3 eri varustetasosta autoa ja tässä keskimmäisessä varustetasossa on jo mukavuus väliseinä. Okei. Ja se tarkoittaa suomeksi sitä, että se tulee aika paljon tänne tavaratilaan päin, niin siellä on kuskin penkin säätövara merkittävästi isompi. Eli mä itse nyt on tämmöinen lyhyen läntä, mutta pitkäkin kaveri saa siihen mukavan ajoasennon. Siinä on lämmitettävä nahkaratti, 10-tuumainen digimittaristo ja keskinäyttö, molemmat on samankokoisia. Ja tällä tavalla niin se on varsin kiva auto. Kun nämä on nyt työkaluja, niin se työntekokyky pitää olla silleen niin kuin miellyttävää, niin tällä se homma käy näin. Ja sitten toinen merkittävä uudistuminen tapahtui tuo keulapelin alla, eli sähkömoottori tuli uusi. Ja se on sen verran energiatehokkaampi. Akku säilyi ennallaan, mutta tuli 10% lisää range, eli VLTP-mittaustavan mukainen range on nyt 340 kilometriä, kun se aikaisemmin oli 313. Joo. Se oli varsin merkittävä, että itse en ole päässyt vielä ajamaan, että nämä on ihan uunituoreet nämä versiot nyt sitten. Että niin. Mites latausnopeus? Tämä on niin 100 kilowattisella. 11 kilowattinen on sitten toi kotilaatto. No onko tässä nyt 1 000 000 kilometrin akkutakuu? Ei ole, se on taas sitten toinen juttu, että tässä on 8 vuotta 160 000, jos mä oikein muistan, ja se oli 70%. Joo, ja hinnat lähtee, meneekö alle 50 000? Se oli aika lailla, se 50 on perusmalli. Tämä on nyt keskimmäinen varustetaso on tosiaan 56 ja sitten siinä on vielä toi premium-malli sitten päälle. Mutta tällä hetkellä tässä on rinnalla tuo dieselimalli, niin tasan 7 000 € on enää tuo hintaero sähkön ja dieselin välillä. Ja sitten kun mietitään kuinka paljon halvempi sähkö on käyttökuluiltaan, on se polttoainekulu tai huollot ja tämmöiset, niin tämä tulee aika pienillä kilometreillä rupeaa olla se sähköauto kyllä käytön kannalta kokonaiskulultaan edukkaampi. Ja teillä taisi olla joku laskuri siellä teidän kotisivulla, mistä voi käydä katsoa tätä. Joo, lisättiin se, että nyt vaan täytyy käydä heti maanantaina päivittää, se on vielä vanhalla alalla. Joo. Ne luvut laittaa, mutta siellä meidän sivulla on tosiaan pari esimerkkiä eri rahoitustavoilla, että ollaan otettu vielä, että siitä tulee ihan oikeat ne kokonaiskulut, että siinä huomioidaan, mitä siitä autosta maksetaan sitten hetken kuluttua, taikka sitten siinä on myös leasing-vaihtoehto olemassa. Ja paljon tässä on kantavuutta? Tässä on tonni kantavuus ja samaten peräkärry voi olla 1000 kiloinen. Saako tähän hankintatukea? Se on vielä tämän vuoden loppuun asti voi hakea hankintatukea näihin pakettiautoihin ja tässähän se on 4 tonnia. Joo. Eli tuosta hinnasta vielä se 4 tonnia sitten tulee pois. Kyllä, mutta siinä täytyy olla nyt tosissaan nopeasti liikkeellä, koska loppuun vuodenvaihteessa ilmeisesti, jälleen hallitus tekisi kerrankin jotain positiivista asiaa eteen ja jatkaisi sitä asiaa. Mun mielestä siitä hankintatukibudjetista oli 53%, oli 2 viikkoa sitten vielä käyttämättä. 53 oli käytetty, että sitä budjettia kyllä on, mutta niin, nyt nopeat syö niin sanotusti hitaat, että
Nyt äkkiä Toyota kaupoille. Juuri näin. Onko tämä tehty yhteistyössä jonkun muun merkin kanssa? On, eli tämä on Stellantis-konserni kanssa yhteistyötä, eli nämä tulee sieltä Ranskan tehtaalta, missä ennen Stellantista oli Peugeot Citroën PSA-gruppi, niin nämä tulee sieltä Ranskan tehtaalta täällä. Eli sen takia ei ole 1 000 000 kilometrin akkutakuuta? No se on tietysti on Toyotan itse valmistama juttu, mikä on taas niin kuin PZ4 puolella on, että tässä on se PSA-puolen akkutaku tullut sieltä se kuvio. Nyt ollaan täällä Ponssen osastolla ja täällä on nyt tällainen EV1. Miksikäs tätä konetta nyt sanotaan? No se on niin kuin electric vehicle, mistä se EV tulee. Ja tää on nyt tällainen, korjuukone? Kuormatraktori, millä kuljetetaan puita metsästä tien varteen. Kyllä. Joo. Ja tää on nyt sitten, onko tää ensimmäinen vähän sähköön päin? On. Tämä on ensimmäinen täysin sähköllä toimiva, eli silloin kun tällä ajetaan tai kuormataan puita kyytiin tai pois, niin energia otetaan sähköstä. Joo. Eli siellä on dieselmoottori tuolla keulilla, Joo. mutta siitä dieselmoottorista ei ole minkäänlaista mekaanista yhteyttä voimansiirtoa eikä tuonne hydraulikkaa, eli se dieselmoottori ainoastaan lataa akkuja. No minkäs verran tässä on sitten akkua? No akkua löytyy tuolta tuo koko takaosa. Ahaa, se on niinku tänne kärryyn laitettu se akku. Eli tuo on niinku sinne muotoiltu, eli koko tämä takarungon sisäpuoli, niin se on kokonaisuudessaan siellä akkua. Osaatko sanoa kilowattitunteja? En muista nyt kilowattituntia paljon sieltä löytyy. Mutta se ei tosiaankaan tarvitse olla niinku hirveän suuri, jos ajatellaan niin kuin johonkin henkilöautoon, että se ladataan ja sitten sillä pitää päästä satoja kilometrejä. Toisaalta tähän laitteeseen se toisi turhaa painoa, koska tätä aina tuo dieselmoottori lataa silloin, kun siihen on tarvetta, niin sille ei ole väliä, lataako se 20 minuutin välein vai tunnin välein vai 2 tunnin välein. Joo, mutta huomaako sen varmaan huomaa, kun se diesel käynnistyy, niin kuinka usein se sitten käynnistyy? No sanotaan tämmöisissä olosuhteissa, mitä tässä nyt tällä hetkellä ollaan, niin semmoinen 20-25 minuuttia kun ajat, niin sitten se dieselmoottori käynnistyy ja suurin piirtein saman ajan se dieselmoottori siellä käy. Eli voit jatkaa työskentelyä normaalisti, ei se edellytä pysähtymistä, että aina kun se lataa noita akkuja, niin sieltä otetaan täysi teho ja mahdollisimman nopeasti vedetään se akkujännite ylös, että voidaan taas sitten dieseliä sammuttaa. No tuleeko tässä nyt paljon lisäpainoa sitten näistä akuista? Se on semmoinen muutama vajaa 1000 kiloa. Mutta tämä on konseptikone, eli näitä on käytännössä olemassa niin kuin tämä yksi, millä testataan nyt erilaista akkuteknologiaa ja erilaisia sähkömoottoreita ja muita vastaavia ja latausjännitteitä, että millä akun jännitteillä kannattaa aloittaa lataus ja millä akun jännitteillä kannattaa lopettaa lataaminen sitten taas, että päästään niin kuin sille mahdollisimman polttoainetaloudelliseen. No missä tässä on sitten moottorit? Ei varmaan tuolla perinteisellä paikalla? Ei, vaan tässä on siinä on ensin takateli, mikä välittää voiman tänne pyörille. Ja suoraan tuolla takatelissä, mihin tulee kardaani niin kuin normikoneessa, niin siellä on sähkömoottori. Ja sitten tuolla edessä on samanlainen teli, niin siellä on toinen sähkömoottori, mikä jakaa tuonne etupäähän sitten samalla tavalla voimaa. Ja molemmissa niissä on sitten kaksivaihteinen vaihdelaatikko. Koska nyt henkilöautolla kun ajetaan kovaa vauhtia, niin sieltä pystytään ottamaan niin kuin tehoa, mutta sitten kun tällä joudutaan ajamaan todella hitaasti ja jos meillä on täyskuorma päällä ja lähdetään ylämäkeen, meillä kone juuri liikkuu, niin tavallaan sähkömoottoreista ei saada maksimaalista tehoa irti silloin, kun se pyörii hitaasti, vaan meidän pitää pyörittää niitä sähkömoottoreita nopeasti. Siksi siinä on kaksivaihteinen vaihelaatikko, mikä automaattisesti sitten muuttaa välityssuhdetta vauhdin mukaan. Että saadaan se sähkömoottori ihanne pyörimisalueelle. No onko näissä semmoista mahdollisuutta, että ne moottorit siirtyisi vaikka vanteisiin tai ettei tarvitse enää vaihteistoa tuossa välissä? Joo, kyllä siinä on laskeskeltu meidän suunnitteluinsinöörit, että siinä on mahdollisuus, silloin yksi sähkömoottori ja käytetään normaali kardaaniakseleita, normaali vaihteisto tai sitten jokaiseen pyörään tuodaan oma. Niin niiden laskelmien mukaan tämä, että on kaksi
sähkömoottoria, niin se on taloudellisempi kuin se, että niitä olisi 8. Okei. Joo, ja kaapelointiakin olisi tietysti paljon enemmän. Joo. Onko tuolla, niin kun, miksi sanotaan traktoriosa tuolla, niin onko siellä akkuja? Ei. Siellä ei ole mitään? Siellä ei ole akkuja. Et siellä on sitten 3. sähkömoottori. Eli nyt tämä nosturin toiminta vaatii normaali hydraulipumpun. Joo. Niin siellä on 3. sähkömoottori, mikä pyörittää sitten tuota ihan perinteistä hydraulipumppua ja nosturin ohjaus toimii ihan sitten niin kuin hydraulikalla. Joo. Ja siinä tulee lähinnä taas tuohon nosturiohjaukseen niin kuin hirveän paljon tarkkuutta lisää ja sitä tasapainoisuutta lisää, että tuommoinen normaali dieselmoottori, kun sieltä otetaan tuota hydraulipumpulta eri litratuottoja, eri painetasoja, niin dieselmoottori elää sen mukana. Eli kun pyydetään paljon litroja korkealla paineella, dieselmoottorin kierrokset tippuu ja silloin me menetetään hydraulipumpun pyörimisnopeutta. Ja se tuntuu taas vähän kuljettajalla niin kuin tuossa nosturissa epätarkkuutena, koska se litratuotto vaihtelee. Mutta nyt kun meillä on sähkömoottori, mikä pyörittää tuota hydraulikkaa, niin se kykenee pyörimään koko ajan vakionopeudella. Joo. Vaikka sitä rasitetaan millä tavalla, niin se tuo myös tuohon kuormaajaan niin kuin rauhallisuutta ja tarkkuutta. Miten muuten niin kuin käyttäjälle tämä sähköinen voimalinja sitten näkyy tai tuntuu? Ei se itse ajossa, kun lähdet ajamaan, niin se on ihan sama kuin lähdet ajamaan automaattivaihteisella autolla. Et se automatiikka ja äly hoitaa nopeutta ja kaikkea muuta. Ainut, missä se tuntuu sitten, niin lisävoimana. Eli taas jos mennään hiljasta nopeutta, niin ei sillä ole sen enempää voimaa kuin perinteisessä tuommoisessa dieselmoottorimekaanisessa vetosysteemissä, mutta sitten kun ruvetaan menemään niin kuin kuorman kanssa rinteeseen, niin dieselmoottori lähtee hyytymään ja meillä ajonopeus laskee. Tuosta sähköstä myös saadaan vaan lisää tehoa, niin tämä jaksaa mennä kuormankaan, niin kuin tämä ei hyydy rinteisiin. Joo. Et siellä huomaa niin kuin lähinnä sen eron. Joo. Onko tässä niin kuin regenerointi myöskin, että kun mennään alamäkeen, niin saadaan varattua? Joo. Aina kun tarvitaan hidastuvuutta, niin massaa on paljon ja jos mennään jyrkkää rinnettä alas, niin se lataa todella tehokkaasti noita akkuja. Kyllä kaikki energia otetaan, jarrutusenergia kaikki otetaan talteen. Joo. Eli optimaalinen työmaa on sitten mäen päällä ja sieltä tuodaan puuta alas. Kyllä, se olisi optimaalinen, että 0,5 kilometriä ajomatkaa jyrkkään rinteeseen, tyhjänä mennään pään päälle ja täydellä 30 tonnin kokonaispainolla tullaan alas ja koko ajan otetaan se energia siitä talteen, niin se olisi ihan... Pystyykö tätä lataamaan johdolla ollenkaan? Pystyy. Onko tämä ihan CCS? No en tiedä niitä. Näkyykö se liitin tässä? Tässä on mahdollisuus, mutta ei ole niin kuin laitettu sitä, koska metsässähän tällä toimitaan, niin ei siellä ole sitten... Se olisi ollut just se kysymys, että miten se lataus hoidetaan, jos on... Joo, se on käytännössä, jos siellä on akku tyhjä ja sille ei lähdetä ajamaan, käynnistetään vaan tuo dieselmoottori, niin se on semmoinen vajaa 15 minuuttia, niin se akku on täysi. Okei, no se on aika nopea. Miten se kulutus nyt sitten, jos dieselkulutusta vertaa tuohon perinteiseen dieseliin? Joo, se on taas silloin... Toisaalta siellä on se hyvä puoli, että me pystytään tuolta dieselmoottorista ottamaan aina vakioteho ulos. Ja silloin me pystytään hakemaan dieselmoottoriin paras mahdollinen kierrosalue ja taas se kilowattiteho, missä polttoainekulutus on niin kuin taloullisimmillaan. Sitä kautta tuo normikoneessa, kun kierrokset muuttuu ja rasitus muuttuu, niin polttoaineen kulutus huopaa ylös alas, mutta tässä se on aina vakio se polttoaineen kulutus. Ja sitten riippuen siitä, onko se mäen päällä se työmaa, että tullaan alamäkeen vai onko se mäen alla, että tullaan kuorman kanssa ylämäkeen, niin vaihtelee varmaan jossain sanotaan tuolla 5-15% välillä. Joo. Polttoaineen kulutuksen säästö. Verrattuna siihen dieseliin? Niin. Joo. Onko niinku käyttömukavuudessa mitään eroa? No se on se nosturin pehmeys, eli tuo tarkkuutta ja pehmeyttä tuohon nosturiin ja sitten se lisää voima, että se ei hyydy noihin rinteisiin. Joo, mutta tämä ei ole nyt sitten vielä sarjavalmisteinen, mutta onko suunnitelmissa? Ei ole vielä niin kuin lukkoon lyöty, että meneekö milloin sarjavalmistukseen. Että on tosiaan konseptikone, millä testataan erilaisia asioita, koska täällä on akut ottaa virtaa vastaan ja luovuttaa tietyssä lämpötilassa parhaimmillaan. Noissa tuossa akussa on lämmitys, eli kun tätä on testi ajettu 30 asteen pakkasilla, niin akkua lämmitetään 30 asteen pakkasella ja taas kun mennään kesähelteisiin 30-40 lämmintä, niin se akku kuumenee liikaa, niin sitten sitä jäähdytetään. Joo. Että saadaan se akun lämpötila niin kuin vakioitua, niin kaikkia näitä testaillaan eri olosuhteissa, että miten se käyttäytyy ja toimintavarmuutta ja muuta. Että onko tässä tulevaisuus näyttää.
Onko tässä mahdollista, että tänne lisättäisiin akkuja, että tästä tulisi kokonaan sähköinen? No onhan se tietysti mahdollista, mutta jos ajatellaan nyt, että tuolla akkukapasiteetilla työskennellään 20 minuuttia. Meillä on mahdollisuus laittaa 3 akkua lisää, niin sitten sillä tunti. Se ei oikein riitä. Ei se oikein riitä, että niinku tuo akku painaa 700 kiloa, niin 2100 kiloa akkuja pitäisi rouvata jollain lataukseen jonnekin. Niin ei se ihan ole vielä realismia. Ei se ole ihan vielä realismia. Mutta akkuteknologia kehittyy varmaan huimaa vauhtia. No niin, FinMetco 2024 messuilla on nyt käyty ja nyt lähdetään takaisin kotiin päin, mutta oli kyllä aika paljon sähköistä tarjontaa jo ja ainakin noin muutamat ihmiset, mitä mä siinä tapasin, niin kaikki oli silleen hyvin odottavaisin mieli, että hybridikoneet varmasti tulee lisääntyä ja on lisääntynyt nytkin, että kaikenlaista energian talteenottoa vähän niin kuin hybridille, että oli kaivinkoneissa kääntöä ja no se oli kyllä hieno se Ponssen EV1 hybridi tai sellainen sähkö, mikä se oli, kuormatraktori, jossa oli tällainen REX-moottori eli Range Extender, tosin se nyt oli aika lyhyt se range, mitä piti jatkaa 20 minuutin välein, mutta kuitenkin, että ei se kyllä ihan kovin realistista ole, että jotkut metsäkoneet kokonaan sähköistyisi akuilla niin ihan hetkeen, koska energiaa kuluu niin paljon, että se akku pitäisi olla ihan valtava ja silti sille pääsisi kuin sen tunnin verran. Mutta hienot messut oli kyllä mahtava, kun siellä oli niinku ihan työnäytöksiä ja pääsi näkemään niitä koneita ihan töissä. Niin voisin kuvitella, että omat lapset olisi ollut aika innoissaan, kun olisi päässyt tonne aikana, että kannattaa mennä tonne kyllä lasten kanssa. Siellä näkee paljon koneita ihan tosi toimissa. Mutta käy kommentoimassa, mitä tykkäsit sähköisestä tarjonnasta FinMetcossa ja käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava lisää sähköisiä vempeleitä on tulossa. Pöi pöi!